nauhoittaa. Katsotaan nyt tässä vähän ympäriinsä, että näkee niinku näin yleisilmeen tästä näin. Siellä on portaat. Siinä näkyy keittonurkka. Mä muistan, kun meillä oli tuo pöyvää, että sä sitä peliä. Joo. Kyllä tämä näyttää ihan kotoisalta ja mahdolliselta paikalta no muuten. Jo siellä on mikro tuolla portaiden alla. Mä ensin ihmettelin, että missä te oikein sanoitte, että se on, kun mä en nähnyt sitä, mutta siellähän se olikin. Joo, siinä on hyllyt, pari vuoden. Tässä on vähän näin näkymää. Siinä on 4 sänkyä, että tähän mahtuu 6 noin suoralta. Ja sitten jos patjoja laittaa, niin tänne mahtuu jopa 9. Mä tässä vähän laskeskelin, että maksimikuormitus tuolla yläkerrassa niin on 9 henkeä nukkumassa, että ne sängyt ja sitten kuuma. Ne sängyt ja sitten niin patio ja lattialla niin 9 maksimissaan sinne saa. Ja sitten kun täällä on tämä vuodesohva, niin siinä voi nukkua 2 tai 3 henkeä ja sitten mahtuu lattialle ihmisiä. Että Joo, no tänne kyllä mahtuu niin melkein vaikka koko popu. Ei meillä niin hirveästi ole muista koskaan ollutkaan. Ketä me nyt laskettaisiin? No, tässä on me 3, Anu. Sitten Helsingistä voisi laskea varmaan 2. Joo, yritetään välttää näitä oikeita etunimiä, että ei yhdistetä niitä internetnikkeihin, kun ei ikinä tiedä mitä hölmöjä löytyy netistä. Ja sitten tosiaan. Jora, mikä se nyt oli? Että niinku 9. No pikkupoika varmaan ei kannata ihan heti laskea mukaan. Ja TMN 90. No niin, mutta se nyt varmaan sillä voi olla muutama vuosi ennen kuin se mihinkään yöviittiin varsinkaan pääsee. Joo, mä luulen, että se saa kyllä olla 15 ennen kuin se tulee niin yömiittiin, että päivämiittejä se saa kyllä. Joka ei kyllä hirveän aktiivinen ollut, mutta vaan nyt taas tullut. Niin meitä on 10. Niin joo, sehän kyllä foorumilla sanoi, että se on enemmän sellainen lurkkerityyppi, että se vahtaa, että miten sanotaan, että se on niin ujo, että se ei uskalla usein kirjoittaa. Mutta niin, näin pikaisesti laskettuna, niin maksimikuormitus on 9 ihmistä yläkertaa ja sitten täällä ne alhaalla, niin 3 vuodesohvalla ja lattialle ehkä 2 tai 3 lisää, niin noin sanottaisiko, että 12-15 ihmistä mahtuu. Ja sitten ehkä, en mä tiedä mikä näissä ulkorakennuksissa on, että paljonko tuolla saunassa on tilaa, että jos sinne saunakamariinkin mahtuu. No, siinä on niinku periaatteessa yhdelle, että yksi pystyy nukkumaan, mutta se ei ole kauhean suositeltavaa. No käydään kuitenkin. Sauna on kuitenkin ennen. Joo, käydään kuitenkin katsomassa, että saadaan varmuus. Onneksi tänne ei ollut mikään hirveän pitkä toi venematka, että eihän tuossa kestänyt edes 3 minuuttia, kun me tultiin venällä tuosta vedestä yli. Joo, siinä mielessä ei enemmän aikaahan kului siihen, että puettiin pelastusliivit päälle. No melkein. Näin, tässä vähän kuvataan tätä verantaa. Mäkin olen meinannut opetella tämän moottoriveneellä ajamiseen, jos sitten tullaan tänne. Mun piti nyt tässä loma-aikana jo, että Ville opettaisi mua, mutta eipä ollut aikaa. No, tässä on kyllä ihan mukavasti niin mettää ympärillä. Tää on tällainen oikein mukava metsäpakopaikka. Tuoko on se? Siellä on se hurja ulkohuussi. Sitten saunaan pitää mennä peseen käsiä tai järveen. No, tuossa on näköjään puuliiteri. Joo, mutta varsinainen puulato on niinku toisella puolella. Joo. Semmonen vanha hökkeli toi toinen. Näyttää kyllä aika vanhalta tuo varsinainen puulato, mutta hyvä kuntoiselta. Joo, se on niin kyllä ihan niinku vissiin uusi, mutta se on niinku vanhaan tyyliin tehty.
Tai ei se nyt mikään hirveä, no uusi. Niin. Se on tehty silloin, kun me ollaan oltu täällä ja me ostettiin tää, kun mä olin 4. No niin, katsostetaan tämä saunakin tässä näin. Siellä on vähän tuolla. Jaha, ja kiuasta ei näköjään iske vieläkään vaihtamassa. Sen pitäisi tehdä. Ai jaa. Uusi kiuas on ottanut tuossa hetken aikaa. Joo, kyllä Saunaan me ei kyllä mahduttaisi kaikki 10, vai montako meitä nyt olisikaan nimittäin. Joo, ei täällä ehkä mahtuu saunomaan, niin sanotaanko 3 tai 4 ihmistä, jos yksi istuu alalauteilla. Meitä oli kyllä viimeksi, montako meitä oli? Oliko meitä 5? 5 tai 6. Koska Lotta ei ollut saunassa. Sitten meitä oli 5 kappaletta siellä. Joo, mä luulen, että siinä vaiheessa saattoi olla jo vähän ahdasta. No, oltiin siellä aika kinkkuviikossa. No, että kyllä tänne näköjään mahtuisi vielä majoittamaan 1 tai 2, jos on ylimääräisiä patjoja. Joo. Ja toinen nukkuisi penkillä ja toinen lattialla. Joo. No täältä kyllä... Toivottavasti siihen ei jouduta turvaa. Että Ei meidän formi että, noin vaan levaha. että niin tämän meeting-paikan niin kuin 1 yön maksimikuormitus olisi sitten noin, sanotaanko, että 13-17. Ja sitten kun se on sen verran niin pikkasen niin näin ripoteltu, että tuolla se oli 9 yläkertaa ja mitä se oli 5 alakertaa, niin pystyy helposti erittelemään, että jos on tyttöjä ja poikia samassa meetingissä, että tytöt vaan yläkertaa. Kyllä. Ja sitten jos Ja sitten haluaa, niin voi jos poikien tahtoo niin olla jotain näkösuojavaatteita vaihtoessa, niin ne voi tulla saunatupaan. Jos joku haluaa, niin kuin meille oli niin kuin joinakin kesinä isän tuttava perhe, niin oli täällä meidän mökillä, niin siinä oli niin, että osa porukasta nukkui teltassa ja osa oli siellä meidän vinkillä ja oltiin vähän sillä niin kuin... Sopuisesti sekaisin. Niin. Noi, tästä mä kuvaan tuonne rannan yli, niin veten yli tuonne toiseen rantaan. Joo, siinä pojat. Joo, mä yritän välttää kuvaamasta niitä, kun ne ei ole meidän foorumin jäseniä eikä ne ole vielä rikosoikeudellisessa vastuussa. Että mä en halua pyytää niiden vanhemmilta lupaa, että saanko laittaa videon nettiin. Että toisesta näkyy ehkä niin tyyliin polvet, mutta niin, muuten mä yritän välttää, että mä kuvaan niitä. Suojella heidän yksityisyyttään, kun ovat vielä lapsia. Mutta niin ihan asiamiitinkin paikka tämä on, jos vaivautuu tosiaan niin rehaamaan 2 kanisteria vettä, että mitä se oli, kun meillekin niin oli miitinki tässä justi, niin kumpi teistä osti niin Loren Silverin kanssa se kanisteri vettä, että se oli tyyli 10 litran kanisteri, niin sekin oli vaan 3,20 €. Ja sitten kun te molemmat olitte lähtenyt, niin siitä oli vielä yli puolet jäljellä. Joo, että ei sitä niinku... No yleensä, meillä on kyllä niinku kanisterit omassa takaa, että ne pitää vaan vaivautua täyttämään. Joo. Siinä mielessä. Kyllä, mä luulen, että tämä on ihan asiallinen paikka, jos niin meeting-väki päättää äänestää tämän niin meeting-paikaksi. Tämä on sangen viehättävän oloinen paikka. Tämä voisi olla vähän eksotiikkaa verrattuna siihen, että mitä se on meillä kotona. Sekin on 3 kertaa teillä miitattu. Joo, se tämänkin vuoden miitinki oli siellä lähinnä sen takia, että tuli niin sähälinkiä tässä, että mitenkä tämä oikein järjestettäisiin täällä näin. No, siinä tuli niinku sekin, että kun mulla oli se työharjoittelu, niin mä olin siinä niin kiinni, että mä en kerinyt ajattelemaan yhtään mitään muuta. Joo, kumman mökki tämä olikaan? Giselin? Mun. Joo. Okei. Sano bye bye. Mä pistän tämän nyt kiinni ja mennään seuraavalle mökille.